kaikille, se on Pohnotus täällä ja tällä kertaa erilaisen videon parissa, nimittäin tällä kertaa eka vlogi ja joo mä tiedän, että tää laatu ei ole mitään parasta, kun tänne tuotiin uusi pöytä, tuodennuspöytä ja uusi sänky tuli ja täältä piti viedä kaikki muut pöydät pois, tietokonetta kyllä tuolla lattialla. Mä en pystynyt kuvata mitenkään pelivideo tähän niinku väliin pitkää aikaa, että no, mut silti vähän ajan päästä tulee se uusi pöytä ja mä tiedän, mulla on hiukset ihan hirveästi, mutta joo, mulla on niinku laatu luultavasti ei ole mitään parasta kuitenkaan. Mä kuvaan teille puhelimella, jos muuta olisi kamerakin tuolla, mutta ei tietokonetta tietysti ei pysty kuvata. Mulla ei mitään sellaista piuhaa, enkä mä jaksanut mitään muistikorttaa sen takia ostaa. Mutta siis, tällä kertaa eka niinku vlogi kautta tarina. En mä tiedä. Mut siis sijaiset. Ne voi olla välillä hyviä, välillä parhaita. Välillä niinku ihan niinku hyviä opettajia. Välillä ärsyttäviä, niinku tässä tarinassa tulee olemaan. Ja välillä niinku sellaisia normiopeja. Mut siis, niinku aloitetaan. Eli meidän niinku opettaja, ei anta sille mitään nimeä, mutta sitten opettaja meni niinku leikkaukseen viime viikonloppuna. Tänään on torstai jotain. Ja nyt tää siellä on ollut meillä niinku tämän viikon ja tulee olla vielä seuraavankin viikon, joka tulee olla vielä ihan hirveämpää. Mutta siis niinku, siis tällä tiedätte niitä opettajia, mitkä on niinku yleensä tyttöjen puolella. Mä oon kuullut myös niistä, mitkä on vaan poikien puolella. Mä en ainakaan koskaan niistä sellaista. Mutta siis tää on sellainen, mikä on vaan tyttöjen. Mutta siis tää ei ole sellainen, mikä on vaan tyttöjen puolella, eikä vaan poikien puolella. Tää on vaan joidenkin puolella sieltä. Sehän oikeesti. Ajatelkaapa tätä. Siis tyttöjen puolella se ainakin on. Ainakin joidenkin, en tiedä, ainakin välillä. Mutta siis sitten niinku siis meillä on normaalissa, kun on ollut oma ope, tämä on siis eka juttu, minkä takia se mun mielestä ärsyttää, niin oma ope sanoo vaan suoraan, että joo, minä katson tarkistuskirjalle. Ja sitten, että mä niinku tarkistan vaikka matikassa. Sitten sinne ollaan yleensä mennyt tarkistaa, kaikki on niin hyvin. Mutta tää ope, tää meidän sijainen, se ei anna tarkistaa siellä kuin vaan joittenkin. Se on oikeesti. Arvatkaa ketkä pääsi sinne. Ainakin kaikki tytöt. Ne pääsi sinne ihan suoraan. Joittenkin ei tarvitsisi kysyä mitään. Sitten kaikkien muiden pitää mennä niinku jonottaa sinne. Näyttää sille. Sitten mä niinku vaan sanon sille silloin, kun tossa ei ole kuule mitään järkeä. Että niinku kaikki tytöt saa mennä ja ne ei kysy lupaa. Sitten niinku pari meidän luokan kaveria, pari mun kaveria ja pari muitakin meidän luokkalaisia sano niinku sen sama asian niinku heti sen jälkeen. Sitten alkoi niinku melkein koko luokka sanoa sitä, että minkä takia noi kaikki pääsee. Sitten se opellu sanoi, että no minkäs kaikki vaan tonne. No, ei nyt ihan kaikki, mutta sitten sanoi, että no, kai te voitte sitten mennä tonne. Mutta sitten niinku, sitä mä en vieläkään ymmärrä. Siis sit se alkaa niinku vielä, niinku, en mä tiedä, varmaan niinku pelkäämään niitä oppilaita, että kun sit aletaan valittaa. Ja mä en muuta vieläkin tämän valituksen siitä, kun meidän ohjelma tulee takas. Sitten tässä on toinen. Meidän luokassa puhuu pari tyyppiä. Ei mitään pahaa. Kukaan ei häiriintynyt, ainakaan mun mielestä kukaan ei valittanut mitään. Sitten se opee sellainen, eikö sijainen. Mä haluan sanoa sitä opeksi. Mutta siis se sijainen on sellainen, että niinku, nyt kaikki hiljaa.
Sitten se vielä jatkaa pari kuiskattelua silloin, kun me nousee. Sitten se vielä, niin kuin, no nyt se on nimeä, sanotaan vaikka, että Matti. Se sanoo sellainen, että Matti, olepa nyt hiljaa. Ja tämä Matti ei siis puhunut ollenkaan. Sitten niin kuin, mä sanoin sellainen, että Matti ei nyt puhunut yhtään ollenkaan, että itse asiassa ei puhunut, vaan kuiski pari tyyppiä täällä. Sitten se opettaja sanoi, että aijaa, no anteeksi sitten Matti. Sitten se käski muut luokan ulkopuolelle. Siitä, että mä sanoin, että yksi meidän luokkalainen ei sanonut yhtään mitään. Saa nähdä, mitä seuraavaksi keksi. Mulla oli jo yksi juttu vielä. Niin. Siis. Sitten. Tää oli jostain syystä vielä sijaisena meidän liikunnanopelle. Meillä oli pesäpalloa. Ei mikään paras laji. Sitten niinku. No kyllä mä sitä vähän aikaa pelasin. Mut siis sit kun niitä sut alkaa kuunnella siellä siis ihan oikeesti. Siis tiedä niitä sääntöjä. Siis sano, että oliko sen, tiedätte sen koko juoksun, mikä siellä vedetään sen nyt, että pääsee yhdelle lyönnille sen koko paikan läpi. En muista, onko se joku kotijuoksu. Mutta se sellainen juoksu, niin sen mielestä sellainen tulee, jos sen pääsee silloin, että menee tälleen näin, pysähtyy yhteen kohtaan ja sitten menee sen sellainen loppuun. Vaikka kaikki meidän luokalta, okei, sille liikuntatunnilla ei nyt ollut kaikki, mutta kaikki meidän luokalta, siis yksikään meidän vastustajan, eli siltä toiselta luokalta, ei sanonut mitään, koska siihen oli niiden puolella. Oikeastaan meidän puolella oli pari niiden luokkalaista, ja nekin sanoi sillä lailla, mitä me sanottiin, eli se pitää juosta tasan yhdellä kerralla, kuten se pitääkin, ainakin mun mielestä. Mutta sitten mutta siis sitten se liikunnan tunti. Sitten mä yhdessä vaiheessa olin sellainen, että kyllä se opetus oli tai niinku toiselta opelta, joka on ihan hyvä ope. Niinku se on niinku normiope. Väli vihainen, väli ihan hyvä. Mä niinku sillä niinku, että hei, kun mä en jaksa pelata tätä nyt, kun mä en osaa pelata missään muualla kuin pesällä. Niin se sanoi, niin kuin meidän normaalilla liikunnanope sanoo, ja se niinku avusteli siellä normaalilla liikunnan opeekin, niin sitten se sanoi, että no, me vaikka sitten tuonne noin leikkiä jotain niinku noiden muiden kanssa. Kun niinku, meillä on sillä, että niinku, pitää pelata niinku aina edes vähän aikaa, ja sitten voi mennä niinku pelata muuta, vaikka jos ei jaksa tai ei halua pelata sitä, kunhan se on niinku urheilullista. Mä menin sinne, joo, ihan hyvin. Me ollaan siellä vähän niinku, otaks me hippaa? Mä tiedän, oli jotain pallohippaa. Nyt me oltiin siellä jotain pallohippaa. Sitten tulee se meidän sijainen valittaa sillä. Mitäs te täällä teette? Teidän pitäisi olla tuolla liikuntatunnilla. Sitten mä sanoin sellainen, että siis me saadaan olla täällä, kun siis toi on pannut luvan. Sitten se on sellainen, että minä en kyllä usko tuota, jos mä muistan oikein. Sitten mä sanoin silleen niin kuin sellainen, että kyllä me saadaan olla täällä. Sitten se oli sellainen, että mene sinä nyt tuonne kauemmaksi. Sitten mä olin sellainen, että okei. Ja tässä on muuten pakko tässä vaiheessa sanoa, että niin kuin eka päivä kun mä olin siellä, siis aina mikä tässä on hyvä, ei nyt periaatteessa varmaan hyvä, mutta siis niin kuin sen takia, koska mä en osaa kuulemma käyttäytyä, kun mä puolustan mun kavereita ja sanon mikä ei ole totta ja mikä on totta, niin mä en saa olla suurimpaa osaa niinku
noista tunneista luokassa. Eli kun mut pannaan niinku suoraan tuonne luokan ulkopuolelle. Se on vielä saatu merkintää siitä. Mä en tajua. No, niin se on. Mut siis. Sitten. Sitten se meni kysyä ja sit se oli semmoinen, että kun se meni kysyä siltä, niin sit se siltä toiselta opelta siis, siltä hyvältä opelta. Sitten se oli semmoinen, että no se oli kuulemma totta, että se saattoi olla tällä, että jatkakaa nyt vaan tuota leikkiä. Sitten mä vielä muistan, kun se katsoi mua silloin tälleen näin sen jälkeen. Se oli niin kuin tosi vihaisesti. Että, mut hei, se oli siinä ja mä oon pahoillani, jos niinku muhun tulee tarpeeksi niinku valoa. Olisiko mulle tässä nyt mitään hirveästi muutakaan kuvasvaloa, niin mä oon katsonut myös mun puhelimen taskulamppua, apuvaloa, niin mä oon katsonut sitä, niin jos mun tulee vähän liikaa valoa, niin anteeksi. Kunhan vaan saada nyt toi pöytä, niin tähän voidaan saada vaikka jotain peliä taustalle. Mut siis, joo, tässä on siis vielä vähän yli viikkoa aikaa sitä sijaista. Että jos se tekee vielä jotain kummallista, niin, tai järjestävää tai jotain tuollaista, niin mä tuun kertoa teille. Kerron muuten myös sillä opelle. Mut joo, ei siinä mitään. Että se oli pohjus tällä erää. Moi moi! Moi!